Moi! Mä ajattelin, että mä teen teille videopostausta. Tai itse asiassa mä tein jo yhden videon, mut mä sähläsin jotain, tai mun koneella, koska mä en ole ihan varma. Ja se vähän niinku katos, niin mä ajattelin, että mä teen uuden. Me tehdään varmaan Missunkaan lauantaina todennäköisesti vähän parempaa videopostausta. Me ollaan menossa leffaan ja varmaan kiertelee kirppareita ja hengaamaan Missunkaan muutenkin. Koitetaan sitten, jos voitaisiin tehdä teillekin jotain. Mut joo, mä en oo kovin tottunut niinku selittämään yksinäni kameralla. Et tää on vähän niinku vlog. Enkä mä oikein tiedä, mitä mä selittäisin, kun ei mulla kauheasti kerrottavaa. Mut joku oli pyydellytkin videopostausta ja mun ei tosiaan kautta tämän parempaa tekemistä nyt, niin mä ajattelin teen tän. Vaikka eikä mä meinasin nyt en, koska mä valitin Missullekin, että mun nossus ei oo meikkiä tai mitään ja mun hiuksia ei oo laitettu ja ne on sekasin ja tällä ja mä oon tosi söpänä. Mut Missu vähän niinku palauttanut maan pinnalla silleen, että sä aina on joka puolella ton näköisenä, niin eikä se haittaa tekin näyttää vähän kuolleempana. Joo. Mitäköhän mä selittäisin? Meillä oli eilen, tänään, siinä välillä yöllä, Disney-leffa-maratoni parin kaverin kanssa. Me katsottiin Atlantis, sitten me katsottiin Viidakkokirja. Ei kannata kattoo, se oli huono. Mä meinasin nyt pääsin lausiin puolivälissä sitä leffaa. Ja sitten me katsottiin Keisarin nuoret kuviot, koska mä en ollut nähnyt sitä ikinä. Se oli hyvä. Ja mikäs muu me katsottiin? Hiidenpata. Se oli hyvä. Siitä tuli hurjat nostalgiamuistot, kun mä katsoin sitä aina pikkusena. Siinä on se Hennikki-possu, niin kaikki sanoo mua nyt Hennikiksi. Joo, ei tarvitse aloittaa. Me piti katsoa enemmänkin leffaa, mutta se vähän jäi, kun alettiin huottaa musiikkia ja rehua ja tanssia pöydillä tälleen peruspileillä. Joo, mitäköhän muuta. Mä en oikeasti tiedä yhtään, mitä mä teille selittäisin. Mulla vähän lagaa, kun eilen tosiaan meni vähän pitkäksi. Me käytiin siis jossain 4-5 aikaa nukkumaan. Mä yritin käydä aikaisemmin, mutta ihan kukaan ei antanut mun nukkua. Yllättäen. Tää mun kamera ylivalottuu koko ajan. Mä en tiedä mikä tän ongelma on. Joo. Mitäköhän mä selittäisin? Täällä mun huoneen tuolla taustaa. Tuolla. Siellä on sotkusta. Mun huone ei ikinä pysy niinku about pari tuntia kauempaa siistinä. Vaikka mä siivoilenkin tätä vähän väliin. En varmaan tarpeeksi usein. Tää on nyt jo torstaina ja tää on tässä kunnossa jo. Mulla on varmaan liikaa kaikkia vaatteita kamaa, mitä mä en oikeesti edes käytä. Mitäköhän muuta? Mulla on mandariineja täällä. Ei, nää on appelsiineja. Mä oon koukuttanut itteni näihin. Mä oon vetänyt niitä ihan järjettömän monta tänään. Sit mulla on jotain pahoi Eldoradon sitsejä. Ne ei oo hyviä jälkäostako. Sit mitäköhän muuta. Mulla oli Pepsi Maxia, kun vähän niinku join ne. Joo. Mä en oikeesti, se edellinen postaus, mä selitin jotain ihan omaani, että nyt missasitte sen, kun mä tosiaan poistin sen vahingossa. Mut en mä tiedä, ei mulla kauheasti mitään kerrottavaa. Mulla ei edes mitään suunnitelmia, mistä mä voisin selittää. Tosiaan Kirppiksellä tällä viikolla saadaan mennä yhtiin bileisiin, mut mä en tiedä, tuskin meen. Ja joo. Kello on 22:14. Mä oon lakannut tässä koneella tosi monta tuntia silleen, että mitäköhän mä tekisin. Mä saatoin selittää siitä jo. En mä tiedä. Joo, mä en oikein osaa tätä juttua. Mut ehkä te kestätte nyt kattoo tän yhden tällaisen videon, missä sekoilee jotain ihan omaani. Ja katsellaan sit lauantai vaikka uusiksi. Tehdään Missun tosiaan parempi postaus. Te näette miten ihania ja hurmaavia vallottavia me ollaan yhdessä. Ja
mulla on joku ongelma, mä leikin tän kylänkaan koko ajan. Joo. Ehkä mä vaan sanon heipat ja... Joo. Lukekaa meidän blogia. Tiedätkö itse lukijoiksi? Jos lukekaa muuten vaan, ihan sama. Ja... Joo, meillä on vissiin 16 lukijaa jo, mä kattelin hetki sitten, me ollaan... Joo, iloisia. Joo. Tää oli kai tässä, joo. Heippa!